Janilla on 200 000 euroa asuntolainaa ja murentuva avioliitto. Eräänä aamuna hän lähtee töihin, jonka avulla hän pystyy lyhentämään asuntolainaansa 5% kuukaudessa. Hän astuu junaan, jonka huippunopeus on 300 kilometriä tunnissa. Kaupunkiolosuhteissa junan nopeus on 240 kilometriä tunnissa. Työmatka on 100 kilometriä pitkä ja sen aikana on 3 pysähdysasemaa, jossa jokaisessa juna viettää noin 5 minuuttia aikaa. Kuinka nopeasti Jani pakenee eksistentiaalista ahdistusta, joka on hänen päänsä sisällä? Junan jatkettua matkaa. Joku kääntää raidetta, jotta juna välttäisi 5 ihmisen päälle ajamisen. Juna näkee edessä olevan 1 ihmisen ja veturin kuljettaja painaa jarrua. Junan nopeus aluksi on 240 kilometriä tunnissa ja jarruttamiseen menee 10 sekuntia aikaa. Olettaen, että jarrutusnopeus on lineaarinen eikä noudata minkäännäköisiä logaritmikaavoja, kuinka kova on se tälli, jonka Jani saa päähänsä ja joka aikaansaa hänelle aivovamman, jonka seurauksena hän alkaa vakavasti uskomaan, että kaikki hänen elämänsä ongelmat johtuvat pelkästään siitä, että hän ei yritä tarpeeksi ja hänellä on vääriä ratkaisuja, joita hän yksilötasolla on tehnyt elämässään niin, että hän ei voi syyttää ketään muuta elämänsä tilasta.